Luosto 2014. Joo. Nyt lähdetään salille. Näin ja sitten tultiin tänne itse pyhiinpään. Katsotaan tämmöstä yleisnäkymää vähän aluksi. Näin. Täällä laajassa on aerobisia laitteita eli juoksumatto, cross trainer ja soutulaite. Sitten tuolla kulmassa niin näkyy juoksumaton takana tommonen vatsapenkki. Tuossa voi tehdä jalkojen nostoa. Tässä on reidin koukistus seisten ja reidin koukistus maaten. Käsipainot. Jalkaprässi. Jalkaprässin vasemmalla puolella näkyy äänentoistojärjestelmä. Sitten on tämmönen ylätalja. Mä en tiedä, voiko tässä tehdä jotakin muuta. Nyrkkeilysäkki. Back extension eli selän ojennus. Tässä voisi tehdä vaikkapa kyykkyä tai hauista. Sitten näkyy pena. Tässä joku tämmönen rintapunnerus hässäkkä, joo. Sitten on pieni selkäpenkki. Tässä voi tehdä reiden ojennuksia tai ilmeisesti myös dippiä. Ja kuntopyörikin löytyy näköjään. Tuolla on ilmeisesti hierojan huone. Ja sitten kun tää kesä on niin hyvällä mallilla nyt, niin täällä on tolkku. Tuonne voi laittaa polletin. Näin, tämmönen pikkusali täällä Hotelli Luosto tunturilla. Eiköhän täällä saa ihan hyvää jalkatreeniä aikaiseksi.